Terve! Tässä videossa mä kerron sulle, mitä sun kuuluu syödä, jotta sä pystyt kasvattamaan lihasmassaa maksimaalisen määrän. Eli sun kannattaa katsoa tämä video alusta loppuun, koska tässä videossa käydään läpi ruokavalion perustukipilarit, jos mietitään kehorakennusta, sekä rasvan polttoa. Ja etenkin, mitä sun kuuluu syödä ja mihin kellon aikaan. Me tullaan rikkomaan tässä videossa myöskin todella monta perusaatetta sekä myyttiä ruokavaliosta. Ja lähdetään miettimään tätä hommaa ihan aluksi sillä, että yleisesti satut kuulemaan väitteen, että sun täytyy syödä vain vähemmän kaloreita kuin mitä sä kulutat, jotta rasva palaa. Niin tämähän on täyttä idiotismia ja tällä ei ole juurikaan mitään järkevää pointtia, koska sillä on aika suuri merkitys, mistä nämä kalorit koostuvat. Jos mietitään esimerkiksi, että mä syön 3000 kaloria Snickers-patukoista versus se, että mä syön 3000 kaloria kanasta, riisistä ja parsakaalista, niin nämä Snickers-patukat tässä, ne lihottaa mua. Ja luultavasti mulla myöskin tippuu lihasmassa määrä, koska nämä Snickers-patukat ei pidä sisällään tarvittavia proteiineja mun päivittäistä proteiinitarvetta varten. Kun taas tämä kana, riisi ja parsakaali, mitä luultavimmin kasvattaa mulle lihasmassaa sekä polttaa rasvaa. Eli kalori ei ole kalori. Se on ihan ensimmäinen myytti, mikä me rikottiin näin. Lähdetään rakentaa ruokavaliota. Miten mä tykkään yleisesti rakentaa omat sekä mun valmennettavien ruokavaliot on se, että mä aloitan proteiinista. Mä mietin aluksi, että se proteiini on nyt se ensimmäinen juttu, mikä me laitetaan sinne. Ja proteiinin määrä on aina vakio. Se ei yleisesti nouse rakennuskaudella tai massakaudella, eikä myöskään dieettikaudella. Jos sä haluat saada X määrä lihasmassaa tai ylläpitää X määrä lihasmassaa, niin se proteiinin määrä pysyy aina vakiona siihen lihasmassaan nähden. Ja tulee yleinen kysymys, että kuinka paljon sitä proteiinia meidän kuuluisi syödä? No, nyt me puhutaan ihmisestä, joka haluaa maksimaalisen määrän kasvattaa lihasmassaa, eli ei perusihmisestä. Niin me halutaan tietää meidän kehon rasvaton paino, eli paino, josta meidän kehosta on poistettu kaikki ylimääräinen rasvamassa. Jotkut kilpakehonrakentajat osaa sen sanoa, koska ne ovat käyneet kilpakehonrakennuslavalla ja ne ovat polttaneet sen rasvan pois ja ne tietää aika tarkalleen, mikä heidän rasvaton kehonpaino on. Mutta yleisesti, jos mä annan vinkin teille ihmisille, että teidän täytyisi arvioida teidän oma rasvaton massa, niin te osaatte aika hyvin varmaan veikata sen ja siitä teidän veikkauksesta tiputatte vielä 10 kiloa pois. Niin sitten löydätte teidän rasvattoman painon. Sitä rasvaa on yllättävän paljon. Sitä irtoaa todella paljon meidän kehosta, kun me lähdetään hakemaan semmoista kehorakennuskireyttä. Elikkä veikkaa sun rasvaton paino ja ota siitä 10 kiloa pois. Nyt tämä numero on se sitten vaikka 100 kiloa. Se on helppo muistaa. 100 kiloa on nyt sun rasvaton kehon paino. Niin mä suosittelisin 2-3 grammaa eläinproteiinia per päivä. Eli jos sulla on 100-kiloinen paino, niin 3 grammaa per painokilo, niin se on 300 grammaa eläinproteiinia. Ja tähän ei ole siis laskettu mukaan kaikesta muusta tulevaa proteiinia, muun muassa riisistä, kaurasta ja jne. Eli pelkästään mietitään nyt sitä eläinproteiinilähdettä. Tämä on todella iso määrä. Esimerkiksi minä olin kilpakehonrakennuskaudella noin 100 kiloa rasvattomassa painossa, joka tarkoitti, että mä söin 300 grammaa eläinproteiinia. Mä söin 6 ateriaa, niin tämä tarkoitti sitä, että mä söin noin 250 grammaa kalaa, lihaa, kanaa, kalkkunaa. Tai sitten mä otin sitä proteiinia esimerkiksi isolaatista tai vaikka kananmunista. 3 grammaa on nytten aika lailla se yläraja, eli sä voit aloittaa 2 grammasta. Minkä takia me halutaan nimenomaan syödä eläinproteiinia? No, se on vain valitettava fakta, joka me ollaan tieteellisesti todistettu, että siinä eläinproteiinissa on niitä aminohappoja eniten, jotka auttavat sitä proteiinisynteesiä ja lihaskasvua. Kehonrakentajat eivät syö
2 kiloa lihaa päivässä sen takia, että se liha maistuu hyvälle, tai kanaa. Ne mieluusti kyllä söis tofua ja kaikkia muita näitä vegaanijuttuja ihan vain vaihtelunkin vuoksi. Mutta valitettava fakta on se, että niihin aterioihin sä tarvitset sen eläinproteiinilähteen, jotta saat sen maksimaalisen lihasmassan rakennettua siltä aterialta. Nytten me ollaan löydetty se proteiinisaanti, paljonko me sitä tarvitaan. Seuraava ja etenkin tärkeimpiä juttuja on nytten se hiilihydraatti. Jos me halutaan kasvattaa lihasmassaa maksimaalisen määrän, niin hiilihydraattien säätely on se avain, koska kun sinä syöt hiilihydraatteja, sun kehon verensokeripitoisuus nousee ja sun haima alkaa tuottamaan hormonia nimeltä insuliini. Insuliini on ihmiskehon anabolisin hormoni, eli insuliini kasvattaa enemmän lihasmassaa kuin testosteroni tai kasvuhormoni. Ja insuliinin tuotantoa me pystymme täysin itse säätelemään meidän ruokavaliolla, ja tämän sinä tulet oppimaan nytten tästä videosta. Eli kuinka paljon insuliinia sun keho tuottaa, riippuu siitä, että kuinka nopeasti ja kuinka ylös sun verensokerit nousee. Kuinka nopeasti ja kuinka korkealle ne nousee, se riippuu siitä, että mikä sun hiilihydraatin glukogeeniindeksi on. Eli jos sinä syöt nopeita hiilihydraatteja, sokeria, esimerkiksi hedelmiä, ne nostavat sun verensokerita nopeammin. Sitten meiltä löytyy keskihitaat, esimerkiksi riisi. Riisi on kehorakennuksen paras hiilihydraatti, mutta sä et halua syödä vain pelkkää riisiä. Me palataan tähän kohta. Sitten meiltä löytyy pikkusen hitaammin imeytyviä hiilihydraatteja, tummapasta, ruis, kaura, vihannekset. Me pystytään säätelemään tätä glukogeeniindeksiä sillä, että mitä muuta me siihen hiilihydraatin yhteyteen lisätään. Esimerkiksi, jos sinä lisäät kuitua paljon, niin se kuitu hidastaa pikkusen. Kuitu on se, jonka sä haluat yleisesti syödä ateriassa ensimmäisenä. Kun sinä syöt kuitua, se luo sinne sun vatsaan sekä suolistoon semmoisen kalvon, joka auttaa ravintoa sekä nestettä imeytymään paremmin ja auttaa myöskin suoliston toimintaan paremmin. Ja tekee myöskin niin sanotusti kovaa kakkaa. Eli kun sinä syöt aluksi kuidun sinne pohjalle, esimerkiksi nyt sen parsakaalin, se tulee hidastamaan sitä hiilihydraattia, joka luo sen insuliinipiikin. Niin se riisi imeytyy paremmin, tasaisemmin, se ei nosta liian nopeasti sitä insuliinia. Sekä sen riisin jälkeen, kun sinä syöt sen proteiinin, niin se proteiini imeytyy paremmin ja se insuliini siitä riisistä auttaa niitä proteiinin aminohappoja imeytymään kohteeseen. Insuliini ei pelkästään ruoki meidän lihassoluja. Insuliini myöskin ruokkii meidän rasvasoluja. Eli ravinnon ajoittamisella on erittäin suuri merkitys. Karkki, sokeri, se voi olla erittäin lihasmassaa kasvattavaa. Kun me syömme karkit, esimerkiksi pienen määrän karkkeja tai sokeria, heti treenin jälkeen nostaaksemme heti sen meidän verensokerin ja meidän insuliinituotannon ylös. Mutta jos sen sokeriin sä yhdistät rasvaa, niin se insuliini ottaa sen rasvan ja ruokkii sen rasvan sinun rasvasoluusi, eli se lihottaa sinua. Tämän takia sä et ikinä halua yhdistää sokeria ja rasvaa keskenään. Se on semmoinen lihavuuskombo, joka vaan niin kuin pelaa keskenään ja se vaan automaattisesti menee sun rasvasolun varastoksi. Eli sä voit käytännössä ottaa jopa pienen määrän sokeria treenin jälkeen tai esimerkiksi aamulla, jolloin sun verensokerit ovat laskeneet todella alas. Mutta sä et esimerkiksi halua ottaa sokeria juuri ennen nukkumaanmenoa, koska sä olet menossa nukkumaan ja sun piikki nousee ylös ja sitten laskee alas ja se sokeri vain varastoituu sulle rasvaksi. Eli ravinnon ajoittaminen on tosi tärkeää. Me haluamme ottaa esimerkiksi kuitua aamulla ja illalla sekä treenin kaukaisemmilla aterioilla. Mutta juuri ennen salitreeniä ja salitreenin jälkeen me ei esimerkiksi haluta ottaa kuitua, koska se hidastaa se ravinnon imeytymistä. Ja ennen treeniä ja treenin jälkeen me nimenomaan tarvitsemme nopeaa ravintoa täyttääksemme sitä meidän treeniä ja sitä meidän palautumista.
Mutta sä et halua välttämättä ottaa niitä nopeita hiilihydraatteja hetkenä, jolloin ei tule tapahtumaan tai ei ole tapahtunut jotain liikuntaa. Myöskin jos sinä treenat esimerkiksi aamupäivällä, niin sinä et halua ottaa esimerkiksi kaurahiutaleet aamulla, koska ne on todella hitaasti imeytyvää energiaa. Vaan sen sijaan, kaurahiutaleiden sijaan, suosittelen, että otat esimerkiksi riisihiutaleet aamulla. Luodaan nyt pieni skenaario, jotta me luodaan summa summarum yhteensä. Ajatellaan näin, että sinä heräät, syöt aamupalan, sen jälkeen sinä menet treenaamaan ja sen jälkeen sä menet töihin ja loppupäivän vapaata. Niin mitä sun kuuluisi syödä tai mitä olisi hyvä syödä? Aamulla herätys, riisihiutaleita, pieni määrä jotain marjoja, vaikka vadelmia sinne sekaan, eli riisihiutaleita, vadelmia. Sitten sä voit ottaa siellä vaikka kananmunan valkuaisia tai vaikka heräisolaattia, eli puhdasta proteiinia, joka imeytyy todella helposti ja nopeasti. Sä et halua tässä vaiheessa ottaa sinne kuitua tai rasvaa, koska nämä kaksi asiaa hidastavat sen ravinnon imeytymistä. Tämä ateria imeytyy nopeasti, tunnissa 1,5, jonka jälkeen sinä olet valmis menemään salille treenaamaan. Tärkeää kuitenkin on, että me nesteytämme myöskin meidän kehon ennen salitreeniä, joka tarkoittaa, että sä haluat juoda paljon vettä sekä ottaa suolaa sekä mahdollisesti elektrolyyttejä ennen sitä sun painoharjoittelua, jotta sun lihakset saa tarpeeksi nestettä, koska nesteinen lihas on vahvempi sekä kestävämpi. Luodaan skenaario. Ajattele, että sinun lihas on kuin pesusieni, jolla pyyhitään liitutaulua. Kun se pesusieni on kuiva ja sä heität sen kuivan pesusienen tuon naamaan, ei oikeastaan tapahdu mitään. Se on pieni impakti, siinä ei ole voimaa, eli se pesusieni on voimaton. Se pesusieni on myöskin kevyt, kun se on kuiva, ja siitä kuivasta pesusienestä sä pystyt todella helposti repiä paloja irti. Meidän lihakset on täysin samankaltaisia. Se on kuiva, se menee helposti poikki, sinne voimaa eikä sen kestävyyttä. Mutta kun sä otat sen pesusienen ja dippaat sen ämpäriin ja otat sen täytänä vettä, se painaa, se on iso. Sä heität sen jotain naamaa, se läsähtää, siinä on voimaa. Ja se vesi sitoo ne kudokset yhteen, eikä se myöskään repeä niin helposti kuin se kuiva pesusieni. Tämän takia me halutaan nesteyttää meidän lihakset ennen painoharjoittelua, jota varten sinä tarvitset suolaa, elektrolyyttejä, vettä sekä hiilihydraatteja, koska se hiilihydraatti imeyttää nestettä sinun lihakseen. Treenin aikana suosittelen sinun juomaan nopeita hiilihydraatteja, löytyy lisäravinteita tätä varten sekä EAA-aminohappoja, jotka aktivoivat meidän proteiinisynteesin. Treenin jälkeen aika lailla käytännössä täysin samanlainen ateria kuin aamulla, eli riisihiutaleita, nopeaa proteiinia, esimerkiksi isolaattia, tai esimerkiksi useasti mä laitan riisisuklaamuroja mun valmennettaville, eli siellä on riisistä tehtyä hiilihydraattimuroa, joka pitää sisällä myös pienen määrän sitä sokeria, josta aikaisemmin puhuttiin, joka nostaa sen verensokerin ylös, aiheuttaa sen insuliinipiikin, ja sitten sinne murojen sekaan ollaan vaikka kaadettu sitten heräisolaattia. Tai aika kiva, maukas, nopeasti imeytyvä ateria, joka nostaa sun verensokeri takaisin ylös, täyttää sun lihakset sekä ruokkii sinne sitä tarvittavaa aminohappoa. Näiden aterioiden jälkeen sitten, jos sä et esimerkiksi seuraavana päivänä vielä treenaa, niin suosittelen ruokkimaan sinne hitaammin imeytyvää hiilihydraattia. Sinne voi laittaa vaikka pastaa, vihanneksia. Ja tässä vaiheessa me lähdetään miettimään, että mitä proteiinia me myöskin sinne halutaan laittaa. Kanaa, kalaa, kalkkunaa. Ja yleisesti illalla aterian viimeinen ateria on kehonrakennuksessa jopa se tärkein. Miksi? Milloin me kehitetään sitä lihasmassaa ja milloin me kasvetaan? Silloin kun me palaudutaan. Milloin sinä palaudut? Silloin kun sinä nukut. Jos ei sinulla ole siellä unessa, siinä lepoajassa, palautumisajassa ravinnetta, niin millä sä pystyt kasvattamaan sitä lihasmassaa? Eli ennen nukkumaan menoa me haluamme ravita meidän keholle mahdollisimman paljon laadukasta proteiinia, joka on yleisesti ja paras lähde on punainen liha tai esimerkiksi kananmunat. Itse tykkään myöskin silloin tällöin syödä lohta, koska kananmunissa, lihassa sekä lohessa on paljon rasvaa. Me halutaan ottaa sitä rasvaa myöskin meidän
ruokavalion mukaan. Se rasva on aika hyvä sijoittaa päivän viimeiselle aterialle, jotta se ravinto imeytyy hitaasti ja pitkän aikaa yöllä, kun sinä nukut useamman tunnin. Tähän ateriaan kannattaa myöskin lisätä sitä kuitua, joka vielä lisää tätä hitaasti imeytyvää prosessia. Eli illalla esimerkiksi on tykännyt syödä välillä bataattia, lihaa, vihanneksia tai pastaa esimerkiksi. Milloin sä haluat ottaa taas esimerkiksi hedelmiä? Mä tykkään täällä Brasiliassa syödä todella paljon hedelmiä. Käyn ostamassa usean erilaisen hedelmän, ananaksen, banaanin, päärynän, viinirypäleitä, papajaa, pitajaa. Mä pilkon nämä kaikki hedelmät pieniin paloihin, luon ison hedelmäsalaatin ja sitten mä otan sieltä hedelmäsalaatista aina pienen määrän, sellaiset 150 grammaa esimerkiksi, pilkottua hedelmäsalaattia ja syön tämän sen kuidun yhteydessä, eli ennen tavallaan sitä pääateriaa. Sinä haluat syödä hedelmät ennen sitä sun pääateriaa, vaikka kyseessä onkin niin sanotusti jälkiruoka, koska hedelmissä yleisesti on vitamiineja, antioksidantteja sekä ravintoa imeyttäviä entsyymejä. Eikä hedelmät auttavat sitä sun pääravintoa imeytymään paremmin sekä nopeammin. Myöskin sieltä tulee se pieni verensokeripiikki, insuliini, joka auttaa sitä proteiinia sitten imeytymään paremmin. Eli syö hedelmät ja vihannekset ensin, sen jälkeen vasta syöt sen kananriisin, niin se ravinto imeytyy kaikista parhaiten tässä järjestyksessä. Kuinka paljon me haluamme syödä rasvaa? Minä itse olen aina tykännyt syödä aika vähän rasvaa, koska rasva vie nälkää ja se hidastaa sitä ravinnon imeytymistä. Yleisesti mä kohdistan kaiken mun rasvan sinne päivän viimeisille aterioille, koska me haluamme syödä todella paljon sitä hiilihydraattia päivän mittaan, riisiä nimenomaan, niin sä jaksat syödä enemmän sitä riisiä ja hedelmäsalaattia esimerkiksi, jos siellä päivän mittaan ei ole niin paljon rasvaa ruokavaliossa mukana. Kuinka paljon sitä rasvaa me haluamme syödä? No, käytännössä tarkan määrän sinä tiedät ottamalla verikokeet, tarkastelemalla sinun kolesteroleja. Jos sun HDL, eli hyvä kolesteroli, on liian alhaalla, suosittelen sinun lisäämään sinne hyviä rasvoja, muun muassa oliiviöljyä juotuna, makadamian öljyä, lohta, avokaadoja, joitakin pähkinöitä. Jos sinulla on taas LDL-kolesteroli, eli huono kolesteroli, liian korkealla, niin sitten lähtisin leikkaamaan ensimmäisenä sitä lihaa ja kaikkea muuta huonoa, kovaa rasvaa sieltä ruokavaliosta, sekä lisäämään sinne ruokavalioon muun muassa kauraa aamupalalle sekä mahdollisesti illalle, koska kaura auttaa nimenomaan laskemaan sitä huonoa kolesterolia ja lisäämään hyvää kolesterolia. Myöskin terveellinen aerobinen liikunta auttaa myöskin pitämään meidän kolesterolia kunnossa. Eli kuinka paljon rasvaa sinä tarvitset ja haluat syödä, niin se riippuu sinun kokonaisvaltaisesta tilanteesta, että ensiksi otat sen proteiinin sinne, sitten syöt niin paljon sitä riisiä kuin vaan ikinä jaksat, ja viimeisenä lisäät sinne niitä hyviä rasvoja sen verran, mitä sä tarvitset, että sun paino nousee erittäin maltillista vauhtia. Yleisesti ihmiset yrittävät kasvattaa lihasmassaa, he seuraavat liikaa sitä painoa, ja loppupeleissä, kun ne vaan katsoo vaakalukemaa, on mennyt useampi kuukausi eteenpäin, niin huomaakin peilikuvassa, että nyt on tullut aika paljon rasvaa. Me pystymme kyllä kasvattamaan lihasmassaa sekä polttamaan rasvaa samanaikaisesti. Kyllä, tämä on mahdollista niin naturaaleilla naisillakin. Olen tehnyt tämän prosessin, eli rasvan polttamisen ja lihasmassan kasvattamisen niin monelle valmennettavalleni, että kyllä, minä tiedän, että se on mahdollista. Mutta se ravinnon ajoittaminen on todella suuressa roolissa. Eli mitä syödään ja milloin syödään. Kalori ei ole kalori, ja sinun täytyy oikeasti myöskin treenata tietysti kovaa, jotta sinä saat tämän lihaskasvu- ja rasvan polttoprosessin käyntiin. Yksi myytti, jonka haluan myöskin rikkoa vielä tässä videossa, on se, että se liikaproteiini ei ole sinulle pahaksi. Joskus väitetään, että proteiinia syö liikaa, niin munuaiset menee rikki, niin näin ei ole. Meidän ihmiskehot kyllä kestää sen proteiinin. Eri asia on, jos sinä olet dialyysihoidossa ja sinulla ei ole toimivia munuaisia, niin tässä tapauksessa joo, sinun täytyy rajoittaa sitä proteiinin saantia. Mutta yleisesti, jos syöt paljon enemmän proteiinia, mitä tarvitset, niin meidän keho on niin helvetin viisas,
että se osaa käyttää sen proteiinin kaikkeen muuhun. Se tekee sitä hiilihydraattia, se tekee sitä mitä ikinä muuta se keho tarvitseekaan, koska yleisesti jos me kysymme ihmisiltä, että mikä on proteiinin tehtävä, he vastaavat, proteiini kasvattaa lihasmassaa. Kyllä, näin on. Mutta sillä proteiinilla on kymmeniä eri tehtäviä. Proteiinit muun muassa on hormonien päärakennusaineena, ne säätelee verensokereita, kuljettaa kaasuja veressä, vaikuttaa erittäin moneen sisäelimen toimintaan, aivojen toimintaan, verenkiertoon, you name it, proteiinia on niin monen eri tehtävään. Eli kun meidän keho ottaa ison määrän proteiinia, se pilkkoo sen aminohapoiksi, mitä se proteiini pitää sisällään, ja niitä aminohappoja se käyttää kehon eri tehtäviin, joissa yhtenä suurena tekijänä on proteiinisynteesi. Mutta siellä on monia muitakin tekijöitä, mihin se keho osaa käyttää sitä ylimääräistä proteiinia. Joten älkää pelätkö sitä proteiinia. Ja kyllä, isompikin määrä proteiinia imeytyy kuin 20 grammaa aterialla. Etenkin, jos olet tehnyt suuren painoharjoittelun. Eli kuinka paljon se keho osaa käyttää sitä proteiinia siihen itse proteiinisynteesiin, riippuu siitä, että millainen niin sanottu metabolinen tila sinun kehossasi on. Jos lihaksia on juuri harjoitettu raskaalla painoharjoittelulla, niin meidän keho pystyy käyttämään suuremman määrän proteiinia ravitakseen niitä lihassoluja, jotka tarvitsevat sitä proteiinisynteesiä. Mutta jos meidän kehomme taas ei ole käynyt salilla liikkumassa, harjoittelemassa ja siellä ei ole tarvetta proteiinisynteesille, niin silloin sitä proteiinia ei myöskään välttämättä tarvitse niin paljon ruokia sille keholle. Ja tässä tapauksessa, jos on vaikka kyseessä henkilö, joka ei ole päässyt käymään 2 viikkoon salilla, niin minä ehkä laskisin karvan verran sitä proteiinin saantia ja lisäisin vaikka hyvien rasvojen saantia säilyttääkseen sitä lihasmassaa enemmän. Sä et myöskään halua syödä enemmän hiilihydraatteja aikajaksona, kun sinä et treenaa, koska meidän lihaksilla on tietyn määrän glykogeenivarastoa, eli tietyn verran ne pystyvät sisältämään hiilihydraattia energiana siellä lihaksen sisällä. Kun tämä täyttyy ylitse, niin se ylimääräinen hiilihydraatti varastoituu rasvaksi. Niin tämän takia minä suosittelisin esimerkiksi pidemmällä treenaamattomalla jaksolla syödä enemmän rasvoja ja pikkusen vähentää sieltä proteiinista ja hiilihydraatista. Jos sä tykkäsit tästä jaksosta, niin kommentoi Ugala Bugala videon kommenttikenttään. Me tehdään 2. versio, jossa mennään vielä syvemmälle entsyymeihin, mineraaleihin sekä rasvan polttoon kohdistaviin ruokavaliostrategioihin. Kiitos tästä, nähdään ensi videon parissa.